Miksi Sauli? No, koska minä luotan hänen. Minun mielestäni hän on asiallinen, tärkeä, viisas ihminen. Me tarvitaan presidentiksi talousasioiden ja asiantuntijan. Tällainen Sauli. Eli miksi Sauli? No, Sauli on siksi, että Sauli minun mielestäni on erittäin luotettava kaveri. Hän on talousasioiden asiantuntija, entinen pankkiiri, ja se on minun mielestäni tämänhetkisessä tilanteessa on erittäin tärkeä koko Suomelle, että Suomen presidentiksi olisi valittu talousasioiden asiantuntija. Ja tärkeää on se minusta, että Sauli edustaa kokoomuksen arvoja, jotka ovat minulle ja useimmille ainakin Venäjältä tai Neuvostoliitosta kotoisin oleville maahanmuuttajille läheisiä. Ja muuten presidentin on oltava edustava. Siis minun mielestäni Sauli on erittäin edustava henkilö. Siis komea mies, miksi ei. Ja sitten tuntuu siltä, että hän on ahkera. Ja työnteko on kokoomuksen pääteema.